finally found something else than just plain rocks and dirt. This mountain is like a giant icebox. A storing what? We are standing on the biggest burial mound in the world. Sen on haudattu jotain. Juuso! Oota! Joulupukki on haudattu! Minkälaiset sulle tekee tämmöstä jälkeen? Isot ja vittumaiset! Isä! Syötti on viety! We have Santa Claus. What is that? Where is Mr. Green? Selitä sille, että... Meillä on täällä pukki myytävänä. Santa is going to find out who is naughty or nice. Joulua.